huomenta. Huomenta. Taas se Juha on myöhässä. Mutta onneksi kerkeä lukea tämän karjalaisen ennen kuin se tulee. Mitenköhän se sitten lähtee arvokisoissa, jos tätä karjalaista ei saakka sitä aamua? Hei kuule. Mielellään karjalaisen pädiltä. Tää toimii myös ulkomailla. Tästä voi katsoa näitä Soapin uusimpia blokkeja. Huomenta, Tori, kun on myöhässä. Voitte mennä sinne altaaseen myös ilman. Lähettä.